Jäätelö, kesä, kuu. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Hintaoppaan kanssa. Ainakin täällä etelässä on ollut nyt niinku tosi aurinkoiset säät, mutta eiköhän teiltä nyt vielä pikkusen aikaa löydy muutamalle kiinnostavalle uutuuspelille. Tai pelille ylipäätänsä, tai ihan jollekin muullekin tuotteelle. Kuitenkin Hintaoppaan nettisivu ja mobiiliäppi on linkattuna tuolla kuvauksessa, joten jos te haluatte löytää ne hyvät diilit, ettei lompakot tyhjene, niin sieltä. Ja tää maailman tilanne on vieläkin vähän arveluttava, niin muutamaa peliä on tältäkin kuulta lykätty myöhemmälle. Mutta onneksi ei kauhean monia, ja tää kesäkuun pelitarjonta on oikein kiitettävä. Ja ilmainen vinkki, kannattaa pitää silmällä ihan muutamaa tässä kuussa ilmestyvää DLC:tä ja Switchporttia, joita mä en luonnollisesti lisää näille listoille. Mutta joo, itse listan pariin. Kunnia maininnat menee tällä kertaa jokaisen videon pakolliselle animepelille, tällä kertaa se on Fairy Tail, klassikko strategiapelien remasteredille, Command & Conquer Remastered Collectionille, ja sitten Halon toisen luojan uudelle strategia- ja ammuntapeliyhdistelmälle Disintegrationille. Tää viides sija oli ehkä kaikista vaikein sijoitella koko tällä listalla. Mä pomputtelin tosi pitkään, että laitaanko me Disintegrationin tänne vai laitaanko me Desperados kolmosen. Mä en itse oo koskaan sellaista niinku mekki, tiettäkö, isoja robotteja, niin mä en oo koskaan sille niin paljon syttynyt. Ja sitten taas länkkäriteema on aina ollut semmoinen, että mä oon aina fiilannut länkkäriteema varsinkin peleissä ja tälleen, niin päädyin tähän Desperados kolmoseen, joka siis kaksi aikaisempaa Desperados-peliä tuli joskus 2000-luvun alkupuolella. Onkohan sitä nyt joku 14 vuotta ja tyyliin sitä kakkosestakin, niin tää ei oo todellakaan varmaan kellekään tuttu sarja, eikä ollut mullekaan ennemmin. Mutta tosiaan tämmönen stealth-taktiikka peli, ylhäältä päin kuvattu. Tosiaan julkaistaan PClle, PS4:lle ja Xbox Oneille 16. kesäkuuta, K16, ja tulee maksamaan pleikkarille ja Xboxille ton 49 euroa tasan. Aikalailla siis 55 euroa kanssa tosi monessa paikassa. Silleen vähän päältä 50 peli. Mutta tää on semmonen tilanne, että mä en tiedä kehtaanko mä suositella, että ostaisitte tämän näin pleikkarille tai Xboxille, koska tää on ylhäältä päin kuvattu strategia, tommonen niinku stealth-peli, niin musta tuntuu, että tää on vaan niin paljon parempi, niinku, tää on niinku luotu PC:tä varten, ja noi konsoliportit on sivujuttu, niin mä sanoisin, että hommatkaa minulle PC-versio, kun sen saa muutenkin halvemmalla, mikäli teillä. Toki tää ei vaan hirveesti graafista tehoakaan, niin joo, kuitenkin. PC:lle vaan 42 euroa halvimmillaan. Ja neljäntenä, kuten huomaatte, että hetkinen, tässä pelissä on nyt jotain erittäin tuttua. Niin kyllä, Ninjalaakin lykättiin kuukaudella eteenpäin. Sehän oli mulla jo viime kertaisella listalla, mutta se nyt on tälläkin kerralla. Ja en kyllä ylläty, että tätä lykättiin, koska tästähän oli joku beta viime kuussa. Ja ne Ninjala-serverit, niin ne ylikuormittu niinku heti, ja kukaan ei päässyt koko sen beta-testin aikana suurin piirtein pelailemaan, niin ehkä ihan hyvä, että ne vähän tossa noin patchailee jotain ja mua kasaa ne itsensä kuntoon ennen kuin ne virallisesti julkaisee tämän pelin. Mutta joo, en mä tiedä, mä selittelin viimeksi, niin tarviiks mun kauheasti tällä kertaa. Siis tosiaan tämmönen tosi Splatoonin näköinen ja teemalta tosi Splatoonin tyylinen monin peli. Mätkitään toisiaan täysillä. Ihan hauskan näköinen peli. Tosiaan pelkästään Switchille julkaistaan 24.6. on tää uusi julkaisupäivä. K7. Ja tämähän oli tosiaan free to play. Eli sinänsä, jos tältä Switchi löytyy, niin ei oo kauhean iso kynnys vaan kokeilla ladata tämän ja testata. Jos toteaa parin matsin jälkeen, että tämähän on ihan perseestä, niin se voi poistaa ihan vapaasti. Kolmantena mulla täällä on suuri klassikko, tai siis jos ollaan vähän tarkempia, niin pienelle ihmisryhmälle ehkä nostalginen peli, jota harva edes muistetaan koskaan ollut olemassa. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated. Pleikkari 2 aikainen tasohyppelypeli. Olisi tullut ihan Pleikkari 2 ja GameCubelle joskus silloin 2000-luvun alkupuolella. Ja meitsi on pelannut tätä pienenä. Tässä on muutama ympäristö ja bossi niinku muistuttaa, että hei, mä oon muuten pelannut tätä joskus. Ei mikään mestaritios eikä mikään pakko-ostos varmaan kellekään, mutta
niin jotka tykkää värikkäistä tasohyppelyistä, niin tää ei oo paha, koska siis tää tulee maksamaan, tosiaan ehkä mä mainitsen eka, että PC, PS4, Xbox One ja Switch kaikille neljälle, 23.6.K7, niin tulee maksamaan vaan 23,95 € pleikkarille ja Switchille. Suurimmassa osassa paikoista semmonen 30. Xboxille halvin on 37,90. Mutta siis noin 30 peli kaikkialla, joka ei oo kyllä paljon, et siis vaikka tää on pleikkari 2 aikainen, ehkä nykyään mittakaavassa vähän kankea tasohyppelypeli, niin tota, uudet grafiikat, värikäs tasohyppelypeli, pikkusen jopa lisäsisältöä, mitä poistettiin siitä alkuperäisestä versiosta, sitten joku koop-pelimuoto tuli kans. Niin, 30 ei oo ollenkaan paha hinta. Kakkosena mulla on täällä Valorant, joka on varmasti kaikille tuttu, jotka on Twitchiä käyttänyt viimeisen parin kuukauden aikana, koska siis tässä oli semmonen tosi kummallinen menetelmä, että on siis nyt varmaan 1,5 kuukautta ollut closed betassa. Eli sitä peliä on päässyt pelaamaan, tai sitä betaa on päässyt pelaamaan, jos on kattonut Twitch-striimejä, niin saattaa tuurilla saada semmoisen dropin, että sen pelin saa itsellensä, tiettäkö. Siis tosiaan peli on todella niinku CS. Tää on aika puhtaasti CS-kopio, koska aseet on samoja ja tyylillisesti tää on tosi samanlainen peli. Mut joo, tää on siis tosi pölytty CS:stä, mut iso ero mikä tässä on, niin tässä on hahmoja. Kaikilla niillä on sellaisia Overwatchin tyyppisiä ja jopa Overwatchista pöllittyjä abilityjä. Ja mä oon fiilannut tätä, mä hommasin sen betan tosiaan varmaan kuukausi sitten tossa noin, no ei nyt sentään, mut siitä on aikaa. Mut niin, oon pelannut aika paljon Proiden kanssa, niin kiva, että tää tulee kaikillekin. Mut joo, tosiaan. PClle 2.6.16. Ja tää tulee olemaan niin ikään Ninjalan tyyliin free-to-play-peli, mikä on sinänsä oikein jees ja ei oikeastaan yllätä, koska tää on semmonen kilpailullinen niinku CS. Niin jos tää maksaisi joku 40, niin mä veikkaan, että tää ei olisi kauhean menestyvä peli. Sehän on yleensä silleen, että kaikki parhaat eSports-pelit on niinku ilmaisia tai maksaa ainakin tosi tosi vähän. Niin joo. Kuitenkin. Luki tästä kertoo tälle, että tällaiset niinku informaatiot, mikä nyt ei liittynyt teoriassa mihinkään. Ja ykkösenä täällä The Last of Us Part 2. Ei tää voi olla mikään muu kuin The Last of Us Part 2. Siis musta tuntuu, että kaikki tietää mistä on kysekin, niin mun ei edes tarvitsisi selittää tässä mitään, mutta ehkä nyt periaatesyistä kuitenkin. The Last of Us, se alkuperäinen oli siis tämmönen tosi tarinapohjainen zombiselviytymispeli. Tosi rakastettu. Ja ihan syystäkin, koska siis grafiikat oli pleikkari kolmosen jopa parhaat. Tarina oli ihan käsittämättömän hyvä ja gameplay oli hauskaa ja tälle. Tää oli niinku ihan mestariteoksena pidetään ja syystäkin. Ja ei mikään yllätys, että tätä jatkoa saa hypetetty tosi paljon. Siis The Last of Us 1, mutta isompia alueita, muutama uusi pelimekaniikka, paremmat grafiikat, kehittynyt tekoäly ja uusi tarina. Et siis, mulla on niinku ainoastaan yksi visio päässä, miten tää peli voisi mennä pieleen. Se on se, että me kaivataan vaan koskettava hieno selviytymistarina. Me ei tarvita mitään poliittisia mielipiteitä, mitkä on väkisin tungettu muuten mahtavaan peliin. Mutta mikäli se tarina nyt on mahtava, niin kuin siinä alkuperäisessäkin, niin tää on aivan, tää on tämän vuoden paras ja myydyin peli todennäköisesti, sanoin jo tässä kohtaa. Tää on mun veikkaus. Mut joo, hei, julkaistaan tosiaan ainoastaan pleikkari neloselle 19.6.K18. On ihan raaka peli, että siis ei oo silleen 7-vuotias, on, hei mutsi, ostaa mulle tää peli. Ei ehkä sentään. Joo, ja tulee maksamaan 57,04 € halvimmillaan. Tosi 60 peli. Muutamassa paikassa on kyllä vähän kalliimmallakin, että joo, 60 peli aika lailla kaikkialla, mikä ei yllätä, mutta siis ettehän te nyt oo softkaroja, kyllähän te ostatte itselleen tommosen The Last of Us Part 2 Collector's Editionin. Kahdella salalla mä en oikeastaan tiedä, mitä tuolta tulee, tai mitä tuolta Special Editionista tulee, mutta koska tää on niin, katsotte yhden arvostelun silloin julkaisupäivänä, tai mä en tiedä tuleeko ne arvostelut jo ennen julkaisupäivää. Sitten kun toi peli saa semmosen 9/10/10, niin sitten ostatte Collector's Editionin ja sitten pidätte sen muoveissa vielä ja myytte sen 10 vuoden päästä tuplahinnalla. Mut joo hei, siinä oli kesäkuun pelit. Yllättävän iso hyvä kattaus, mutta jos mä silti vielä missasin teidän mielestä jotain, niin kommentteihin se aina kirjoittaa. Ja kertokaa muutenkin, mikä peli teitä kiinnostaa eniten. Siis The Last of Us Part 2 jälkeen. Mut joo, eikä mulla on muuta mun puolesta. Moikka moi!